No koulutuspolitiikassa pitäisi muuttaa tämä mahdollisuus ensinnäkin tähän kehittämistyöhön, että opettajat ja rehtori pystyy yhdessä viikoittain. Kerro just tuossa, että esimerkiksi meillä on puolitoista tuntia viikossa se yhteinen aika. Eli pitäisi olla sitä joustavuutta siihen, että me päästään niin kuin luontevaan kiireettömän reflektaation näissä asioissa, mitä me halutaan kehittää. Ja siihen yhteiskunnan pitäisi tarjota meille puitteet. Samoin kuin tietysti tämä koulutuskulttuuri pitäisi kehittää koulukohtaiseksi ja työyhteisön niin kuin rikastavaksi koulukulttuuriksi. Että hirveästi varmasti on pantu vuosia aikana rahaa turhaan tämmöisiin päälle liimattuihin koulutuksiin, jossa sitten sitten tuota, ei ole sitä yhteyttä siihen opettajan arkeen välttämättä, ja se koulutuksen vaikuttavuus jää erittäin ohueksi. No, mun mielestä Suomessa on hyvä suunta tällä hetkellä. Olen erittäin tyytyväinen esimerkiksi tähän tulevan opetussuunnitelman kehityssuuntaan. Ja tuota, sama suunta, mutta vielä paljon vahvemmalla boostilla, niin tuota, hyvä tulee. Ja opettajien koulutukseen kannattaa panostaa tosi paljon.